Hyvää iltaa. Tervetuloa todistamaan historiallista hetkeä. Tämä on karanteeni ollut video numero 81 ja samalla myös viimeinen karanteeni ollut video. Miksi te mahdatte ihmetellä? No, karanteeni ollut videoiden tekemistä aloittaessa sovimme loppumishetkeksi sen, kun saamme taas tarjoilla Pien Shoppen baarista hanaolutta. Tänään kävin kytkemässä 8 eri hanaolutta kiinni, ja niistä kaadetaan ensimmäiset oluet huomenna kello 9.00. Tästä johtuen tämä on siis viimeinen karanteenolut video, mitä teen. Näitä on nyt tehty tämän jälkeen 81, eli olen juonut joka päivä oluen ja arvostellut sen, ja kaikki hyvä tulee päätökseen. Mutta ei hätää, ei hätää. Viimeinen video, tämä video, se olut, minkä me tämän juomme, se on mielenkiintoinen, se on jännittävä. Odotan sitä innolla, toivottavasti myös te. Ja videoita tulee myös jatkossa. Mutta minkälaisia videoita? Sitä en tiedä vielä minäkään. Tänään lasina. Ainoa oikea pienteku, näitä saa Pien Shoppen baarista. Olut. No, näköjään mä olen unohtanut oluen, jotenka pieni hetki, käyn hakemassa oluen. No niin, sieltähän se olut jääkaapista löytyi. Jos te ette tiedä, mikä panimo on Side Project Brewing, minä kerron teille hieman siitä. Kun menee Untapped-sovelluksen Top Rated -listoille ja katsoo sieltä maailman parhaaksi arvostelut panimot, eikä ota huomioon miidereitä, eikä semmosia todella pieniä panimoita, mitä siinä on muutama, niin Side Project on maailman paras panimo. Se tulee St. Louisista. He tekevät 100% tynnyrikypsytettyjä, yleensä myös tynnyrissä käytettyjä usein myös oluita. Lähinnä Saison, Wild Ale ja yleensä tosiaan niin kuin jossain alkoholitynnyrissä kypsytettyjä Wild Aleja. Tämä kyseinen olut on nimeltään Balaton. Tämä on blendin numero 2. Ja tämä olut on litrahinnaltaan kallein pienestä löytyvä ulosmyytävä tuote. Tämä on 5%. Tämä on maustettu, tässä lukee, michiganlaisilla kirsikoilla. Nämä on kypsytetty paikallisilla Chambourgin tynnyreissä. Ja mitäs muuta täällä lukee tästä? Joo, tammea. Kyllä, 5%. Untapped-arvosana tällä on myös aika kova, 4.37. Jos seuraatte arvosanoja, niin 4.37. Tämmöinen. 375 pullo. Hinta on muistaakseni 35€. Avatkaamme maailman ihanimmalla avaajalla tämän pullon. Näin se on. Tämä on juhlallinen hetki. Ihana, kun olette todistamassa sitä kanssani. Aha, etiketti ei näy, pahoittelen. Siellä. Olut on lasissa. Jostain syystä se kuplii hirveästi tuohon. Se on sääli, koska näyttää siltä, että lasi olisi likainen, mutta eihän se ole. Näin. Oh. Piti laittaa tosiaan parhaat päälle, koska on juhlan päivä. Hauskan tommonen kanelinen kirsikka. Tuoksuu myös semmoinen viina hieman,
vaikka tämähän oli siis... Mikä tämä on tämä tynnyri? Ei oo sanoa mulle mitään. Se on niin viini. Joo, joku amerikkalainen. Chambourgin. Kertokaa mulle kommenteissa, onko tää joku hyvä viini vai onko tää vaan joku viini? Joku hybridi rypälelajike on Chambourgin. Tässä tuoksuu semmonen... Onko se sitten varmaan viini? Kai se on pakko uskoa. Ah, tätä odotan innolla. Yksi huikka. Kaikki tietää säännöt. Oh. On hapan. Tämä olut on hapan olut. Oh. Mut ihanaa. Mutta ruma vaahto, se on pakko sanoa. Ruma isokupinen vaahto, mutta karbonaatio on silti niinku täysin kunnossa. Wow. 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 Mä oon juonut tän joskus silloin aikoina, kun ne tuli pieneen. Mutta en muista sitä kauheasti. Wow. Kanelli on siinä tosi hassusti kyllä vahvasti lähellä. Mä oon kuullut, että esimerkiksi tota eurooppalaisikin lajikkeissa monissa niin on semmoinen kanellinen vivahde. Ja tässä on mun mielestä selkeästi se. Tässä sanotaan heidän omassa tekstissä, että tässä on tämmöinen signature side project acidity and niin. Niin joo, mitä mä just haipoehtiin, ne on kyllä todella happamia. Silleen niinku ihanan nautittavan happamia, mut silti suuta mutristavan happamia. Tää on upea ollut. Siis se on kallis, mutta... Se on tosi hyvä, tosi hyvä. Täydellinen on ollut tähän hetkeen. Täydellinen ollut. Oh. Oh. Se on vähän semmoinen etikkamainen happamuus. Se jää kurkkuun pitkäksi aikaa ja se on semmoinen kertyvä. Tää ei ole kuitenkaan mikään lambik. Hän erottaa ihan selkeästi siitä. On tosi kliini. On tavallaan kompleksinen, mutta tavallaan yksioikoinen. Se on se kaneli, kirsikka, se happamuus. Mutta se maku on niin valtava. Maku on niin valtava, että se täyttää aivan kokosmus. Se menee aivan tuonne ikeniin, porautuu syvälle ja suun takaosaan ja kaikkialle. Sitä on niinku... Se valtaa sun pään ja sun ajatukset. Sä et saa... Se tyhjentää sun ajatukset kaikesta muusta. Balaton on myös järvi Unkarissa, jonka ympäri olen ajanut. Todella nätti järvi. Terveisiä Aineko Lehtiselle, joka on paljon elämästään viettänyt Balaton järvellä. Mulle ei ole tästä kauheasti sanottavaa muuta kuin, että aivan mieletön ollut. Niin kuin side projectin melkein kaikki. Jonkun vähän blendin mä oon maistanut, että niinku niiden heikoinkin on semmoista niinku todella hyvää, mutta tämä. 12 pulloa jäljellä pienessä. Oletko sinä yksi onnekkaista? Erinomainen juhlahetken olut tai lahjaolut. Jos olut harrastaja saa tämän lahjaksi, niin hän tulee muistamaan sen ikuisesti. Arvosana Balaton Side Project Brewing. Yhdeksän. Uusi numero ykkönen tulee St. Louisista. Valtava kiitos kaikille teille katsojille. Kanavani on tilannut tällä hetkellä 450 ihmistä. Se on ihan mieletön määrä. Videoita katsoo sadat ihmiset jokaista videota. Se on ihan älytöntä. Ja kiitoksena siitä, videot eivät tosiaan lopu.
mutta ehkä nyt voidaan sitten jatkossa panostaa tähän määrän sijasta laatuun. Mä veikkaan, että siinä voittaa kaikki. Mutta koetaan silti tehdä suht usein videoita. Valtava kiitos teille kaikille vielä. Painakaa viimeisen kerran näihin videoista peukkua, niin katsotaan montako teitä siellä on. Kiitos ja näkemiin.